Vasta avoimesta Suomen mestarista. Tekniikka on ainutlaatuinen ja tekniikka on kaunis, jouheva. Ja no, tulette näkemään. Yes! Markus Laine tosiaan 90 kilossa kilpailetaan ja tekee joka ikuisen onnistuneen toiston, kun tekee. Suomen mennä. Siinä yleisö on hyvä. Ensimmäinen Suomen mennä. 20 kiloa. Seuraavaksi 100. Elikkä 20 tilalle 15. Lauteille tulee Markus Meettaa. Painoa laitetaan tukkiin 100 kiloa. Ja valmistautuu Paavo Paas. Patrik on itsestään sanonut, että hän on kivimiesen retsuun henkeinen. Viikinkin punnerus on vahvempana lajina ja on kyllä nähnyt miehen punnertavan ja on kyllä kova punnertavan. 34 vuotta miehellä ikää ja 180 senttiä rannissa mittaa ja 115 kiloa. Annika, loputa niitä tuomaan niitä painoja sitten. Pyydä tuomaan noita tai seuraavia painoja Laineelle ja muille. Pitää katsoa seuraavia painoja. Niin joo. No niin, ja sitten kättää yhteen Patrikki näyttää, miten 100 kiloa tempastaa tuonne pääpäälle. Markku sen minä käsistää, että se ei sitten lykää, että se tuomioista kiinni. Uudestaan jalkoipeliin. Minuutin aikana, mennä vaan. Kilpailijalla on tosiaan 60 sekuntia aikaa suunnittaa ja niitä kertaa saa yrittää, kun on tarvis tai tahtoa niin. Nouli. Mitä Paavalo oli? Tai enemmän. Elikkä 25 sekuntia. Lauteelle seuraavaksi Paavo Paaso ja valmistautuu Kari Heikkilä. Paavo on ollut semmoinen, että se on oksat pois. Katsokaa tuota miehen jäljikälettä. Valmis suoraan kertarakennusvaralle. Paavo koitti kovasti vedättää painoa, mutta olisi päässyt kun alle esitettiin, mutta ei päässyt ihan ja tulee nyt sitten ottamaan 6-9. Valmis. Tämän vuoden tavoitteita Paavo laittoi. Pelkkiä käsiin, eihän tässä ole mitään järkeä. Paavo. Mikä on seuraava? 4-5. Seuraavaksi Lauteille kutsutaan Kari Heikkilä. Tässä on kisoista kun tuttu vahva. Valmistautuu Joni. Heikkilä on iäinen poikia ja ikä on 38 vuotta. 3 SM-kisat on käynyt pääkauden taputtelemassa ja peräsijoitus on 5. 3-4 muita kisoja ihan kasvaa hänen edustajasta. Saattaa olla 3 ja 6. Maria Kuski ja Pinnossa pitää asettaa. Tämä kaveri painoi solmipuulle toinen kanssa ja pistää niitä sormesta solmuun ja auton kyytiin, että ei tämmönen 130 kiloa tukkipintosta, niin se on ihan. Tosiaan suoritukseen
on 60 sekuntia. Varmasti kun niin kokeilee meillä uudelleen vielä paremmalla tasapainolla. Oi pers! Niin, siellä mahtavaa. Joni Lindholm tulee seuraavaksi lauteelle ja 145 kiloa nostetaan sitten tuttuun painoon. Ahola ja Sami Valvesta. Lindholmin poika tulee sitten Salosta ja ikää on 23 vuotta. Pituutta 180 senttiä ja paino ederi pankattuna plus 110. No, ei toi nyt ihan ederi pankatuita tuo kamera näytä, mutta vahvan näkemistä on kyllä. Savon kutsutuksessa on 150 kiloa henkilökohtainen kisaettämys. Uhkuja. Alle 90 kilon tukkikunnannuksen Suomen mestari vuodelta 2018. Nuorisotyön tekijä tämä Joni ja hän on halunnut mainittavan kisaennätyksen. Hän omistaa Suomessa ja Kiikola nuoria. Mielestäni on hienoa, tuetaan nuoria urheilussa ja tämmöisessäkin marginaalilajissa muistetaan heitä. 145 kiloa. No niin, aloitteihin. Eikä tullut missään. Onneksi oli tuo pää edessä. Seuraava paikka. Janokin pikkasen, ettei lentänyt tuolle vasempaan. 115. 15 tilalle ja 155. Sami Ahola tulee seuraavaksi suorittamaan ja Mario Silta valmistaa. Aholan pojalla oli sitten Martta pikkasen runsaan. 194 senttimetriä ja 150 kiloa. Ja ne sanoo, että oma paino pitää tunnetaan, niin Aholahan päättää tietysti 5 kiloa enemmän, niin kyllä se sitten aivan riittää, niin tämä aloitus on lämpiä sitten ojentaa. Ja se on siellä. Kaunista katsottu jollain voimista. 145. Suorittamaan tulee Mario Silta ja Veli-Pekka Kaukonen valmistaa. Siltillä on statistiikalla 2018 tukkikunnioituksen maailman mestaruus alle 90 sarjassa. Poikamies kisoissa samana vuonna eli viime vuonna M-kuto. Eli ei mikään surma vastaan tämäkään. Pituutta ja painoa Mario ei halua kertoa, mitattaa siitä silmillä. Viidestä kantapäähän mitta ja paino just sopivasti tähän tutkiin. Ani Manio, sitten vaan. Poika Veli-Pekka. 130. Veli-Pekka Kaukonen tulee suorittamaan ja Joni suoritti valmistaa. 130 kiloa laitetaan tankin rautaan, kun miehillä on paino 140 kiloa. Lautalta tulee tänne 190 senttinen 37-vuotias miehen pätkä. Paras sijoitus Finnish Openissa 2018 5. siellä.
Ei se ole 40 nousee, eikä mikään vastaan tulee. Sille semmoinen 130 kiloa. Mikä seuraava? 95. Joni suoritti johtaa tankoa 95 kiloa, jonka jälkeen tulee Mikko Anna. Suoritella ikää 31 vuotta ja oma paino 100 kiloa. Niin mainittavia urheilullisia saavutuksia. Joo, mikä sitten on mainittava ja mikä ei. Helsingistä asti insinöörismies on tänne kuitenkin ajellut ja tulee näyttämään, että miten 95 kiloa nostetaan tuonne päälle. Suoritushan oli kyllä näitä. Korotus! 160 seuraava. 105 hänelle korotus. Mikko Annala tulee 160. suorittamaan alle 105 kilon sarjassa ja valmistuu Matias Rönnille. Eli 160. Tosiaan Annalalla oma paino oli tänään tasan 105 kiloa, että se oli vedetty. Se on semmoinen +5 tällä liitolla sitten saa olla sitten heikko. Arvatkaas, onneksi tää kaveri laittaa rautaa tuolla. Hän ei laittanut, hän laittaa tuonne pään päälle ja 160 kiloa. Se pois. Niin on hallitseva Suomen ennätysmies tässä lajissa omassa sarjassaan. Se on 170 kiloa. Tällä on olkapäihin vähän lämpöä ja livakotti kaikille seuraavaksi tällaista. Pikkasen happea välillä. Nyt se vähän mietti tossa, että pitäisikö se nyt kuitenkin nostaa neljästä. Aika on 3 minuuttia vielä. Aikaa tosiaan suorituksen aloittaminen on 60 sekuntia. Parikymmentä sekuntia vielä aikaa tehdä suoritus. Sama paino seuraava. Annala sanoi, että kyllä tää lämmittelystä käydään. 102,5. Korri Jalkainen tulee suorittamaan ja Kainilaisen joulumista 102,5 kiloa tulee sitten tällä hetkellä tankoon kouluun. Yhdeksäntoistavuotias Matias Antonio Norjalainen mittaa miehellä 180 senttiä. Tukkipunnerusennätys 122 kiloa häneltä. 19,5 kiloa tää kaveri on ottanut enemmän mitä tuossa nyt, niin kyllä tääkin alkaa olla aika lämmittelyn painoilla sitten. 121 kiloinen jässikkä. Matias korotus. 105 kiloa. 105 Matiaksen korotus. 105. Joo. Mikä se on seuraava? 120. Ja ensimmäinen kierros saadaan päätökseen, kun Jouni Kainolainen Jyväskylästä tulee näyttämään, että 120 kiloa nostetaan tuonne suurille käsille. 178 senttiä, 125 kiloa suurtalouskoppi. Mikäs sen paremmin tuossa itse laittaa safkat, niin saa semmoista mitä haluaa. Tukki ennätysmiehillä on 130 kiloa ja tukkipunneruksen Savon mestaruus viime vuoden.
6. sijalla täällä joo. Anteeksi, ei silmälasin kohtiin. Kokkonen pyöräilijät on ilmoittanut voimaluolliseen tarkastukseen ja ikänsä sitä paremmin sitten. Siitä. No, se on hyvä. Hei, oto. Vitoset päin. Saako vielä korjata? Nostamaton Markus Laine, toinen kierros lähtee käyntiin ja 130 kiloa. Ammatiltaan tämä voimamies tutkikunnittaja on tosiaan ilmoitus Kaljurään 4 lapsen isä. Kyllä siinä lapset on ojennuksessa, kun tämmöisillä painoilla nostelee täällä, niin pysyy varmasti 40-luvulla käsissä. Oli 90 kilon sarjassa Raavin vuosi vuonna 2017. Ei pitää turvallisuus. Aikaa on todellakin se 40 sekuntia aikaa. Joo niin, eiköhän me Markus oteta tämä päivä näistä 30 sekuntia. tulla sitten toista kertaa. Jalat töihin! Otatko kolmannen yrityksen? Joo, kolmanteen sama. 100 kiloa. Patrik Reitsal tulee jäyttämään viikolla, sitten se 100 kiloa siitä lähtee ja Paavo valmistautuu siihen. On Patrik mukana vielä kilpailussa. Tuomiossa välillä vähän kättä ääntämässä, on kova kädenääntäjä ja myöskin sormikoukkuvetäjä. On nähnyt tuo vetänyt tän Hån Halkkortin vetäsi sormikoukulla, niin siihen maailman Halkkortti katsoo, että mikä pidusälli täällä, kyllä tänne mykin näkään sormesta. No niin, annetaan sitten kunnon aplodit siitä. Asialta lähtee. Helppoa sunnuntaisen osaa. Saksaus ei hyväksy. Se tuli refleksi. Joo. Onko sama seuraava vai enemmän? Ei jotain, se oli siinä. Sitä tosiaan ei hyväksy. 145. 25. Paavo tulee ottamaan 145 kiloa. Äsken otettu ojentajalla, tehdäänkö tätä Paavo nyt olkapäin? No niin, hienoa. Valmistautuu meni heittiin. Paavo on tosiaan Suomen Champions League MM-hopealla 2016 ja 2018. Hän on bronssi 2017. Vahvin voimamies Suomi-Cupin alle 5 kilosta Ouluun voittaja. On se hurja. Oi Paavo! Hyvä! Bravo!
Niin sinne. Paavolle 50. Mitä se on? 140 kiloa ja Jouni Lindholm valmistautuu. Heikkilä on kanssa jättänyt täältä pituuden ja painon mainitsematta, mutta siinä se näkyy. Tuon mittainen ja sopivan paino. Heikkilä luonnollisesti kertoo Mikkosen viime vuonna SM-kilpailut. Mies tuli Kuumerassa suorittamaan ja suoritti viimeillä ja sitä näytä tehdään liikaa lämpöä kopissa. Periksi jätetään. Sitten kättä yhteen. Eri Heikkilä ja 140 kiloa. Aika on. Ihan rauhassa vedät 15 sekuntia happea. No niin, toista yritystä lähtee 140 kiloa. Sama paino parille. 152,5. 152,5 kiloa nostamaan ja valmistautunut Aholla. Lindholm tulee tosiaan tuosta Turun Kuppeeseen Salosta ja 23 vuotta vasta miehellä ikää. Olli Äkkiseltä kun laskee ja vanhoja muistelee, niin 30 vuotta vielä edessä vahvammaksi kilpailuja. Kyllä täällä on hyvä nostella sellaisia painoja. Mihin tämä mies vielä päätyy? Ammoniakki varmaan. Tosiaan hieno ajatusmaailma miehellä. Hänellä on nuorille hyvä roolimalli ja miten he lähdetään liikkumaan. Suomusjärven Kiikolan nuorille hän tämän kisalähetyksensä nyt sitten haluaa omistaa. Oni. Oni töihin. Niin! Oni! Jalat töihin, nyt nopeuspeli! Selvästi 45 sekuntia aikaa. Pieni hengästystä alkoi ja uutta maa. Usko nyt ittees, otahan se pois. Otetaan kolmannen. Otetaan kolmannen. Otetaan kolmanteen. Eli jättää tähän ja kolmanteen yrityksen. Hän ottaa pienen lepotauon ja kokeilee sitten kolmannella kierroksella. 170. Sami Ahola tulee näyttää, miten 170 kiloa liikkuu tuossa kupissa. Maria Siu valmistautuu. Aholahan se kaikkein kapein hartiaisen paino tuolla takana, kun painoakin vaan ajasta 150 kiloa. Ei kyllä varmaan jää kellään huomata, että kuka on Sami Ahola. Tota 94 ikää 27.
Kyllä huoltajat ja huutaa, että ota se uudestaan. Se on paperia, kunnon keskittyminen uudestaan. Mitä mieltä on? Puoli minuuttia. Ja uudella paperilla sitten tukki nimakaksi tilalle ja No niin, Sami, nyt! jäsenen olemaan. Sieltä! No niin! Mennään! Sieltä! No niin! Ei tullut tällä kierroksella. Otetaanko Sami seuraavalla kierroksella 100 paikkaa? 155. Moni jo silti tulee seuraavaksi suorittamaan ja Veli-Pekka Kauhanen valmistaa. Moni jo tulee ottaa 155 kiloa ja hän onkin viime vuoden tukkipilleriksen maailman mestari alle 90 sarjassa. Jopa joo. Nämä on hyviä. Täällä kun lukee näitä statistiikkoja ja katsoo ympärille, niin on nykyistä ja tulevaa ja meneillään mestaria kyllä. Eikä nyt ei puhuta mistään perusmestareista. Tämä on ihan oikein mestaria. Tukissa painoa 155 kiloa. Yli on toisesti tulee rinnalla. Se on siellä. Sieltä näyttää tuommoinen ja sanoo, että minä tulen näyttämään. Mikä se maksi? Varoitus! 140. Seuraava 140. 40 kiloa ja Joni suoritti sitä valmistaa. Kauhanen on mikä ihan pikkupoikaa, 140 kiloa laukaa lihaa, 190-senttisessä makrissa, niin Kauhanen mielestä otetaan nyt tuolla omataidon tuosta alkupohjasta. Katsotaan niitä maksimeita sitten seinään. Joni Suorkki tulee Keltainen ja 2,5. nostamaan 105 kiloa. Ja Antala valmistautuu. Suorkki on itse tommonen 100 kilon jäpikkä ja on tosiaan insinöörismiehiä. Helsingistä tänne tullut näyttämään raisiolaisille, kuinka vahvoja miehiä siellä löytyykö sieltä kehän kolmosen paremmalta puolelta. On se kyvystä. Nehän on lämpeänä perästä. Annalla tulee 160. 160 seuraava. Joo. Marjalainen valmistaa. Annalla kävi tosiaan ensimmäisellä kerroksella lämmittänyt Entelän kanssa.
Nythän meinasi, että vetänyttää 160, niin ei yleisölle sitten semmoista oloa, että se kävi vaan leikkimässä tuossa. Annalainen sais niitä miehiä, kun päättäjät on tehnyt, niin kyllähän se tekee. Hallitseva on ennätys. Kiitos. Ja 105 tanko. 105. Elikkä keltainen ja... Karjalainen tulee näyttämään, miten 105 kielä liikkuu. Karjalaisen joululaista. Matias on 19-vuotias 180 ykkösilmittäjä ja tosiaan 122 kiloa ottanut tutissa. Maastavedon ennätyksekseen mainitsen 240 kiloa. Mikään ihan pieniä nautoja olla. Jaahas, sitten muuten lapasta yhteen ja kannustamaan Matias semmoisiin tuloksiin, että otetaan kotipielisiä. Otatko aika ovia? Aikaa jäljellä vielä, vaikka kuinka ja sitten. Tarkka laji, tää helpotuslaji. Jos vähänkään herpaantuu ja oletetaan tekee lukkoon, niin sitten saattaa käydä tällaisia. Nopeammin vaan sinne alle. Nopeampi matku. 25 sekuntia aikaa. No niin, Matias, näytätkö meille nyt sitten vetäseminen 105 Ai, sieltä vaan! Ai, joo! Ei tää vaan lämpimillään tehdä vielä. 107,5. 170 ja 130. Jouni Koivulainen Jyväskylästä tulee näyttää 130 kiloa suorituksia. Ainulaisella on tosiaan henkilökohtainen ennätys. Tässä nyt sivuaa sitä, eli 130 kiloa. Vielä on paino 125 kiloa ja ikä vasta 30. Aika on 40 sekuntia yli. Jaahas Jouni, eikö oteta tää paino alta pois ja näytetään historiallistaa itseään. Eka lannittelu ja toisella olemasta suoristamaan. Kunnolla tasapaino sinne ja Ei tänään. Sama paino. Jouni sanoi, että mennään vähäksi aikaa vielä hakee kuntia. 130 jää tiukataan lukot. Mä tuun kohta näyttää miten se on. Sama jää, tiukat lukot. Maine suorittaja Palso valmistautuu. Maine tulee näyttämään kanssa, miten 130 kiloa nousee. Ja kyllä mä uskon, että toi semmoinen vahvan näköinen pohjasikä, että
11 nostoa. On hienoa nähdä näissä kahvimieslajeissa se, että miten tässä kilpaillaan toisiaan vastaan, mutta vasta toisiin kanssa. Ei täällä paljon kynnettä tynnitä, vaan tukee toisiaan. Ani, sieltä vaan nyt! Mennään! Sekuntia aikaa. Tosiaan tähän mitä 10 sekuntia vastaan, että Datti 45 sekkaa vielä aikaa. Voimasta se ei ole kiinni, se on nyt vaan siitä, että se pääperiksi ja osuuko ne kaikki kohdalle tosiaan. Ajoitukset, kiukku, voima ja tahto. Kyllä pitää haluamaan eläjille. Aletaan helpottaa henkisyyttä. Aika. Ei tullut 130 kiloa, mutta hyökkäys on lavaus. 150. Sama. Se oli viimeinen jo. Aivan. Tuo kato kolmas kerta. Okei, joo. 150. Paavo Paasa tulee ottamaan 150 kiloa ja valmistautuu Kari Heikkilä. Vaihtaa vitonen 15. Oliko se 150? Joo, 150 tasan. Jaahas, Paason poika. Jollei muut piiskaa, niin hän piiskaa itse sitten. 150 kiloa ja tosiaan rapiat 900 kiloa täällä kaverilla oman painon tällä hetkellä. Nostetaan tää! Kiitos kuulua. On se kuulua. Sieltä se tuli. Seuraava. 140. Kari Heikkilä tulee suorittamaan ja Juri Liikkeellä valmistautuu. Paavo meinasi, että se on niin kevyttä, niin kannattaa sitten muutaman vielä salsa-askeleen siihen saman tien, niin näyttää, että ei täällä mikään tönkkölanne ollut. Miten se Heikkilä on? Tuleeko se 140 nyt? Mutta sovitaanko, otat sen nyt, niin tuut sitten ensi viikolla hienoa. Mitä tässä mielessä on? Sieltä! Jalat töihin! Ei se paskittu tänään. Mari sanoi, että ei se tiim tule enää. Ei se sitten tule. Otetaan se sitten ensi kerralla. 105. Joni Lindholm tulee nostamaan 152 ja puoli. 152 puoli. Lami Ahola valmistaa. Otetaanko se patria vielä vähintään? Lindholm tekee sen, otetaan painankin toivossa, että se ainakaan sitten tuo ylimääräistä painoa tähän. Mikä siinä ottaessa paitaa pois ja antaa vähän silmätölekkiä tytöille, kun roppa on kunnossa. 152,5 kiloa. Tää on tänne on niin uusi henkilökohtainen kisaennätys. Aikaisemmin jo 150 kiloa, niin
Mietitte, eihän 2,5 kiloa mitään. Jonison lähti käyntiin, paita läks. Joni viittailee tuolta katosta, että jos se lähtee käsistä, niin meneekö se tuolta lasista? Tää on harjoiteltu monet. Ykkösen lähti nostolinjaan siinä. Ole jos olkapää. Joo, olkapää sanoo itse. Ota tuolla. Joiden tulokseksi eli 145 kiloa. Toni Ahola tulee näyttää 170. 170 kiloa. Miten se nyt sitten nostetaan ja Mario sieltä. Ahola kävi äsken tosiaan lämmittämässä kanssa olkapäitä, jolla 170 tekee jollain ja tuntuu täältä. No, kyllä nyt tulee se kuitenkin nostamaan. Tänne asti tultiin. Niin. Sami! Uutta keskittymistä vaan siihen. Patkuu siihen nyt teille. Ota siellä lähtöön! Tulko sinne! Sitten siitä lähtee. Tomi sanoi, että 5. 162,5. Mario Silk tulee näyttämään 162,5 kiloa olkaa. Suorille käsille. Veli-Pekka Kauhanen valmistaa. Siltin poika on tukkupunneruksen maailmanmestari ja 90-sarjassa viime vuodelta, joten varmasti tietää, miten tuota välinettä käsitellään. Monta vielä? 5. Tän lisäksi vaikka mitä? Täällä on paikakausi niin. Mitä Yleisö on mieltä? Onko nämä teidän mielestä vahvoja miehiä? No niin Mario! Näytä meille! No niin! No niin! Asialta! Eihän ole kiukkuilla hyvää on. 105,5. Hyvä, ettei tuo meidän putki lähtenyt tuonne uima-altaaseen. Olisi ollut
erilaisempi kisanpäätös kuin lopuksi. 155 on seuraava. Veli-Pekka Kauhanen tulee nostamaan 155 kiloa ja Joni Suoristo valmistautuu. Kauhasella oma paino 140 ja Mikkaa, joka harjoittelee 190 kiloa. Finnish Openissa viime vuonna on ollut sitten 5. sijalla paras sijoitus tähän asti, mutta siihen se ei. Otatko Mika tuota? Laitetaan välineet kunnolla paikoille. No niin, Veulu! Sitten! No niin. Sieltä vaan! Kauhanen siitä ja kumarkaa. Ei tule tänään. 110. Joni Suoristo tulee tekemään 110 kilon tutkipunnerassa ja Mikko Annala valmistaa. Suorittilla on omaa painoa 100 kiloa, niin tässä sitten kumppi enemmän. No niin, annetaan Jonillekin sitten kannustusta sieltä. Aika on. Vedä happea vaan. Aika on. Vedä parikin sun. Äijä pystyy Leusa suoraan happeen koneeseen. Viimeiseen yritykseen sitten kaikki kannustus ja kaikki kiukkuu siihen tekemiseen. Paino on paperia. Mies on rautaa. Ei tänään. 165. Annalla tulee näyttämään sitten 165 kilon noston ja karjalaisen Matias valmistautuu. Tosiaan muistuttaisin tästä Annalan pojasta sen, että mies kilpailee alle 105 kilon sarjassa ja pallossa on 50 kiloa enemmän, todella 60 kiloa niin enemmän, mutta miehellä on oma paino. Ennätys hänellä on tosiaan 170 kiloa. Ja vapaasta yhteen sitten saadaan Annalasta nostamaan sen 165 kiloa sieltä. Tuli tänne ja ensimmäisenä väitti, että ei yllästä tule mitään. Voitti esittää heikkoa. 107,5. Melkoisia huippuja. Karjalainen tulee suorittamaan ja Painolainen sitten tulee päättämään tämän kilpailun. 107,5 kiloa laitetaan Matiakselle kaupaa tuohon. 180 senttiselle kaverille ja 122 on tukki etämistä. Eiköhän Matias tämän yhdessä ole. Ei, tossa on eri.
Täältä puuttuu paino. Täällä puolelle ei oo tuota oranssia. 25 puuttuu. Täällä saa kannustaa. Odotan Matias Heikkinen. No niin, nyt saatiin tuttiin samanlainen painoa molemmat puolelle ja Matias tosiaan tuli kannustusta ja sitä tarvitaan, jotta kaivataan ja niin lääkkeet kyllä tässä 19-vuotiaassa meidän alussa, niin onhan siinä voimaa! Pieni tauko ja Vasta 5 sekuntia mennyt ja paljon aikaa. pieni tauko ja viimeinen hetkinen. Mulla on 45 sekuntia vielä aikaa. Matias sanoi, että tää on ihan paperia. Pistän tätä vehnäjauhoa tähän käsiin ja sen jälkeen mä näytän meille pois. 30 sekuntia aikaa. No niin, ja sitten kunnon juhlaa sitten tankon linjalle ja siitä käsien ojennus. Ei oo tänään. Tänään paperi oli paperia, mitä paperia. Joskus painaa, sitä on paljon samassa menossa. Painolainen tulee päättämään tämän körkelön ja painolainen on 130 kiloa. Oliko se niin? Kyllä. Siinäkin on ihan tarpeeksi nostamista, jos miehellä 125 kiloa omapäin. Suurtolosto. Ennätystukissa tämä nimenomainen paino, että katsotaan nyt sitten, että sivutaanko tänään sitten sitä omaa ennätystä. Eiköhän tällä käytiin jo lämmittelemässä tuossa karinosta. Onks tää nyt viimeinen vuoro? Yhdessä yleisöön häviässä, se heti alkaa palkkaa. Kunnolla sitten vaan. Sieltä! Joo! Nyt nopeet jalat sitten! Uudestaan vaan nopeet jalat! Kyllä nyt on niin, että kainulaisen on sanoa, että en mä enää näitä täytyy antaa olla.